aiemmin päivällä, että vastaanottokeskusten pikalakkauttaminen ei ole ratkaisu. Lisää tilaa tarvitaan koko ajan. Hallitus kertoo lisää maahanmuuttopolitiikan kiristyksistä ensi viikolla. Oikeusministeri Jari Lindström sanoo, että turvapaikanhakijat ovat turvallisuusuhka Suomelle. Poliisihallituksen arvion mukaan tänä vuonna on ollut tutkinnassa 10 raiskausepäilyä, joissa tekijäksi epäillään turvapaikanhakijoita. Oikeusministeri vetoaa kuitenkin kansalaisiin, ettei kaikkia turvapaikanhakijoita saa leimata. Poliisi kertoi tänään, että se epäilee täällä Raisiossa turvapaikanhakijaa 14-vuotiaan tytön raiskauksesta. Alkuviikosta myös Kempelen poliisi kertoi tutkivansa raiskausta, josta MTVn mukaan epäillään turvapaikanhakijaa. Tieto uusimmasta rikosepäilystä sai oikeusministerin hiiltymään. Ministeri sanoi oikeustoimittajien lounaalla, että turvapaikanhakijat ovat turvallisuusriski. Alkaa turhauttaa tämmöinen, kun näitä uutisia tulee, mutta se on tässä tietysti hyvä, että poliisi on saanut epäilyn kiinni. Poliisihallituksen arvion mukaan tänä vuonna on ollut noin 10 raiskaustutkintaa, joissa epäiltynä on ollut turvapaikanhakija. Yhteensä poliisin tietoon tulee noin 1000 raiskausta vuodessa. Oikeusministeri haluaa vakaviin rikoksiin syyllistyneet turvapaikanhakijat mahdollisimman pian pois Suomesta. Meidän poliitikkojen pitää etsiä kaikki ne keinot, joilla me pystytään nopeuttamaan näitä käsittelyjä ja saamaan nämä tämmöiset ainekset pois Suomesta mahdollisimman äkkiä. Tällä hetkellä rikostuomio ei vaikuta turvapaikanhakuprosessiin. Jos henkilökohtaista mielipidettä kysytään, niin sen voi sanoa, että mun mielestä se on kyllä käsittämätöntä. Vakavan tuomion saanut henkilö voidaan kuitenkin karkottaa Suomesta. Suomeen on tullut hieman yli 30 000 turvapaikanhakijaa. Oikeusministeri muistuttaa, että suurin osa heistä ei koskaan syyllisty rikoksiin. Lindström onkin huolissaan myös suomalaisten väkivaltaisesta ja vihamielisestä käytöksestä turvapaikanhakijoita kohtaan. Ministeri lähettääkin terveiset myös omille kannattajilleen. Minkä viestin te haluatte lähettää omille perussuomalaisten kannattajille, jotka välillä hyvinkin kiivaasti ja hyvinkin epäilyttävin keinoin osoittavat vihansa turvapaikanhakijoita kohtaan? No, kyllä pyydän kärsivällisyyttä sen suhteen, että kyllä me hallituksessa käännetään joka ikinen kivi ja kanto ja tehdään se, mitä me voidaan, että saadaan tämä homma niin sanotusti haltuun. Meillä on poliisi, joka hoitaa tehtävänsä, oikeuslaitos, joka hoitaa tehtävänsä, ettei lähdetä syyttömiä ihmisiä kun tässä tuomitsemaan. Illan A-studiossa keskustellaan siitä, miten turvapaikanhakijoita valistetaan seksuaalisuuteen liittyvissä asioissa. Annika Damströmin vieraana on muun muassa monikulttuurisuuden asiantuntija Väestöliitosta. Niin, Anita Novitski, olet tehnyt tätä seksuaalikasvatustyötä useita vuosia vastaanottokeskuksissa. Nyt tällä viikolla on uutisoitu useista raiskaustapauksista, jossa epäilty on turvapaikanhakija. Minkälaisia ajatuksia nämä uutiset ovat herättäneet? No, mielelläni toivoisin, että kaikkia turvapaikanhakijoita se ei leimaisi. Meillä on kaikissa kansoissa, kaikissa ihmisissä väkivaltaisia ihmisiä ja raiskaus on aina väkivaltarikos. Ja mä toivoisin, että nämä käsitteet osattaisiin erottaa toisistaan. Että seksuaalisuus ja väkivalta eivät kuulu yhteen missään tapauksessa, ei missään kulttuurissa, ei missään uskonnossa eikä missään elämäntilanteessa. Kiitoksia ja näistä jatketaan sitten uutisten jälkeen. Uuden arvion mukaan turvapaikanhakijoista ensi vuonna koituvat kustannukset ovat yllättäneet Suomen ministeriöt. Nettisivuillamme kerrotaan, paljonko vastaanottokeskukset ja turvapaikanhakijoiden tuet maksavat ensi vuonna.